Kaikki kirjonnasta kirja opastaa sinut kirjonnan salaisuuksien maailmaan. Ja nyt pääset alkuun opettelemalla ihan muutaman yksinkertaisen kirjontapiston. Aloita työ pingottamalla kangas ompelukehykseen. Aseta kangas ompelukehyksen sisärenkaan päälle oikea puoli ylöspäin. Paina ulompi rengas kankaan päälle paikoilleen. Kiristä kangasta. Ensimmäisenä tehdään etupisto. Etupistolla muodostuu katkoviivaa. Ja tätä pistoa käytetään usein, kun harsitaan kappaleita yhteen. Sitten kokeillaan ketjupistoa. Nimensä mukaisesti se muodostuu pienistä sisäkkäin olevista lenkeistä. Ketjupiston jujuna on se, että pistät edellisen lenkin sisään, sitten neulan ulos ja katsot, että lanka jää aina neulon kärjen alapuolelle, kun kiristät. Ja lenkistä tulee niin pitkä, kuinka paljon otat kangasta neulan alle. Sitten kokeillaan varsipistoa. Ompele vasemmalta oikealle. Mutta pistä neulalla aina oikealta vasemmalle. Pisto siis kasvaa vasemmalta oikealle. Pistä aina edellisen piston päähän. Ja pidä huoli, että lanka on koko ajan pistorivin alapuolella. Sitten pykäpisto. Pykäpistoja ommellaan yleensä kankaan reunaan, mutta niillä saa myös kaunista jälkeä keskelle kangasta. Pistot voivat olla eri korkuisia. Tässäkin pistossa lanka jää taas aina neulan kärjen alle.
Lopuksi näytän sitten, mitä tehdään langan päälle, jotka jää työn taakse. Niitä ei solmita, vaan ne pujotellaan muodostuneihin pistoihin. Ja ylimääräiset langanpäät leikataan pois. Eli kun aloitat kirjonnan, jätä lanka vapaasti työn taakse. Sitten lopuksi pujota se neulaan ja pujota se kirjontapistoihin.